Moikka ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Tässä videossa mä hypin Nepun kanssa esteitä ja meidän loppukäynnit maastoon. Mä rakensin esteitä vähän kaikesta mitä mä löysin, koska täällä mun iskällä ei oo kunnon esteitä. Sitten mä aloitin alkukäynneillä ja vedin ravitehtävää. Sitten mä harjoittelin ravissa hyppäämistä. Mä otin pari laukkavetkää ja sit mä aloin hyppäämään laukassakin noita esteitä. Oli kuuma, niin mä menin käyntiä aina välillä. Sitten mä vaihdoin kameran kulmaa ja otin näitä kahta estettä parissa eri tehtävässä. Sitten mä siirsin vielä ton pienen esteen tuohon keskelle, niin tuli 3 sarja. Ja kuten näkyy, niin vasen laukka ei ole ihan mun vahvin laukka. Ja kuten näkyy, niin Nepu säikähti tosi pahasti tuota yhtä perhosta, joka tuossa radalla oli. Tuossa yhdessä vaiheessa Nepu alkoi säikähtelemään vähän niinku kaikkea, veti koko ajan pukkeja ja tiputti esteitä, niin mä vaan päätin, että mennään sitten vaan loppukäänteen jo. Lähettiinkin sitten maastoon loppukäänteen ja käytiin kattoon ihan oikeita hevosia.